Siinä olisi muuten vimpanpää komia tommonen rekordifar, mikä on pakettiauto. Ei oo takaovi ollenkaan, sohvapenkki 3 edes. Tätäkään ihan hirveästi liikenteessä näyttää. Siellä on Vaasassa tossa kesä tuli nähty ja mukava toinen paskaruskea värinen. Sisältä alun perin tuonne sininen. Aika kivakin. Tää on tosiaan tommosella oikein 3 penkkirivillä edessä ja sit on hienot tommoset pyöreät mittarit. Mittarit tuolta pistäis vähän oikein valoon, niin näkee tommoset komiat ja temperature. Ai että täällä on kivasti vielä hiirenpaska. Tää on tämmönen mäskushaija. Ei oo tullut laitettua, mutta jos tää nyt sais vähän paremmin jemmaan johonkin ja tämmönen tilavahan tänne mahtuu vaikka nukkumaan tänne taakse. Et aika tilava tuote. Tossa on tommonen, en tiedä, taitaa olla ihan tehdas tehty toi seinäkin. Ja ei oo tosiaan takaovi tässä. Ihan mielenkiintoinen tuote. Uudet helmanpellitkin tähän oli pikkasen mätää ja ai tähän kun pistää klassikki ATS Vanteen Bikes alle, niin sais aika makea tämmönen Blue Raderi moppelista. Katsotaan tuleeko tämmöstä ikinä mitään vai täytyykö työntää tuohon katokseen tai paremmin pressualla nyt, mutta ehkä talveksi katokseen.